Tämä on ihan piirretty ihan itse, että Matsin kanssa siellä lyijykynällä piirretty ja sitten meillä on alihankinta, joka on tehnyt sitten nämä viralliset piirustukset meillä. Me tehdään kaikki itse omassa tehtaassa, että rungot me ostetaan sisään valmiina, mutta se tehdään myös Vaasassa. Meillä on oma tehdas on Raippaluodossa ja kaikki tehdään siinä omilla henkilökunnalla, paitsi justiin ne rungot ja ne tulee sitten Vaasasta kans, mutta alihankkijoilta. Me lähdettiin siitä, kun me aloitettiin suunnittelemaan näitä, että me halutaan se niin valmiiksi ja helposti rakennettu kuin mahdollista, että koko tämä vene on rakennettu niin kuin palapeliksi. Et kaikki osat, siinä on pieniä kulmeja, mikä ottaa kiinni, ettei tarvi hitsata, että pystyy blokata yhteen ja sitten hitsaa jälkeenpäin. Aina kun uusi tuote tietysti tulee markkinalle, niin kustannuksethan tietysti aina kasvaa vähän enemmän kuin budjetti, mutta ihan hyvin tähän asti on mennyt, että yhteensä nyt on 6 venettä valmistettu ja me ruvetaan saada se linja kasattuna siinä nyt, että tiedetään kuka tekee mitä. Ja tämä vene menee nyt ruoppausfirmalle ja yhteisveneenä, että ne käyttää tätä venettä sillä rannasta ulos lautoille kuljettaa porukkaa. Tämä malli on nyt C-hyväksytty ja kategoria B 10 hengellä. Et se oli se vaatimus, mikä heillä oli silloin, kun me aloitettiin. Kategorian B ammattiveneellä, niitä on sellaisia, mikä me mennään perään. Ja tehdään nyt yhteistyötä Eurofinnin kanssa, entinen VTT. Ja he ovat sitten ollut kehityksen aikana mukana molemmissa tässä työveneessä sekä siinä siviiliversiossa.